se alkaa pakkaan Saksan juttuja. Eka täältä omalta tallilta omat roinat ja Konsta ja Santeri ja Teemu sitten Nokialla. Taas Teemu tuli paikalle ja nyt alkaa kestä romua sitten löytyä. Pitää olla vähän varovaisia, kun aina on kaikki möhkeet rikki. Tonne pitäis tunkea ja tonne kaikki ruinat. No niin, kohta lähettäis. Kyllä. Teemua odotellaan vielä. No yllätys, yllätys. Kyllä se siitä, taas. Eka mennään Ylöjärveltä hakeen teltta, sit mennään motokeitaalle. Sit käydään motonetissä, sit varmaan käydään jossain syömässä ja sit varmaan mennään johonkin. Eikä mennyt mihinkään syömään. Se oli vitsi. Katsotaan taivaalle ja huomataan, että meillä on varttiaikaa Helsingin. Nimenomaan. Jep. En mä tiedä, meillä on varttiaikaa olla Helsingissä kohta, kun Teemu autellaan. No niin. Eiks meidän ollut vähän puhe lähteä Puolalta? Joo. Kello on ollessa 9.38. Niin ja Teemu heräs vielä 8:00. Mä menen hoputtaa sitä. Viime hetken pakkaudut. Ollaan 8 minuuttia myöhässä. Niin ollaan. Tai jonkun piti kato siivota tää kämppä eilisen jäljiltä. Niin. Kaikki hajut kävele vastaan. Laittelin tossa vielä tiskit ja... Nonniin. Meidän tuli pieni paniikki tuossa Santerin kanssa yöllä, kun katsottiin noita meidän matkalippuja. Että se meidän lähtö on varattu 10. päivä ja nyt on 8. päivä. Että mitäs hemmettiä nyt tapahtui. Hetken aikaa siinä panikoitiin sitten ennen kuin huomattiin, että joo, se olikin viime vuoden lappu. Että ei oikein täsmännyt, että 8. päivä on ollut maanantai, kun nyt on maanantai. Parempi näin päin. No joo. Eli Santerilla on toisin sanoen ollut viime vuoden matkalippu pöydällä ja sit se on tulostanut uuden lipun ja ottanut vaan kummakin päällekkäin mukaan. No ne. Et... Yllättikö? No ei. Ei oikeestaan. Jees, pistäs nyt töppöstä toisen eteen, että päästään lähteä. Joo. Meillä on kauhea projekti vielä tuossa matkan varrella, hakee niitä osia joka suunnalta. Ne. Kuinka monta mökkiä löytyy Kuskenkorvan pullosta? En tiedä. 11 euro kerta. Okei, tarkka juttu. Ollaan päästy joku 20 km, ollaan haettu Yleltä telttaa ja mennään motonettiin. Tuossa kävi semmonen pikku episodi, että meidän piti käydä kaverilta hakemassa meidän varikkoteltta, kun oli siellä lainassa. Ja mentiin sitten väärälle kadulle haahuilemaan jonkun randomin pihaa etsimään sitä telttaa ja ei millään löytynyt. Ja pappa tuli vähän ihmettelee, että mitäs sakkia täällä on maanantaina 10:00 aamulla lonkero kädessä. Kärry ja pakettiauton kanssa. Osas sentään niinku ohjeistaa meitä oikeeseen osoitteeseen. Tunnisti naapuri. Kyllä. Nyt Sanahae hakee uuden renkaan kotariin ja... Vetää se sitten Jonne Pepellä aivan paskaks tuolla. Kohta mennään keitaalle, se on niinku... Tän jälkeen. Bannerit teltoille. Kansta hakee jotain osia. Joo, olemme matkalla Helsinkiin. Tässä ollaan pidetty livestreamia tunnin verran ja tultu juuri Hämeenlinnan ohitte. Mikä on Masa miettiä tässä tällä hetkellä? Ihan jees. Tunti olisi ajomatkoa ja sitten mennään lautalle, ei kun laivalle. Odotellaan siellä Helsingin Vuosaaren satamassa, että päästään hyppäämään kyytiin. Laiva lähtee Travemundeen kohti Saksaa siis ja 30 tuntia noin on matkan kesto. Kerrankin ollaan niin kuin ajoissa. Joo, vähän yllättävää kyllä. Me ollaan niin kuin just hyvässä ajassa, ei liian aikaisin, mutta ei liian myöhään. Ollaan käydetty käymään kumminkin hakeen sen telttamatkalla ja motokeitailla käydä ja sit haettiin Sanelle vielä rengas motonetistäkin. Kerrankin näin. Ja nyt jätkät aikaa laulaa siellä.
puoli tuntia kohteeseen. Jep. Sen miehen epätoivoon ajaa. Olemme saapuneet Helsinkiin. Kyllä. Pitkän ja tuskallisen matkan jälkeen. Niin, no en mä tiedä, että tuolla takapenkillä ainakin menee matka aika nopeasti. Mä en tiedä, miten me onnistuttiin tässä taas, mutta meillä jää about 5 minuuttia aikaa ennen kuin checkin niin menee kiinni. Mutta ei olla myöhässä, niin... All good. Tuleeko se ruoa? Mitäs se maksoi? Oli joku 90 joku semmonen. Mut saiko sille kulkossa ja olut? Joo. Viimeiseen ruokailuun ei kuulunut. Kaikkiin muihin kuulunut. Sain vielä niin paljon. Ajo aamupalaankin. No aamupalasta en tiedä. Sain vielä niin paljon kuin haluat. Kyllä se otan varmaan. Robin. Olemme saapuneet check-in, niin tässä lukee, että 2:00 menee kiinni ja kello on 9:00 vaille. Siis täällä missä me ihan kertsimme. Ihan turha harjastettiin. No hätä. Otinko mä sitä? Mut miten se meneekin aina näin? Sen mä tiedän. Siis me aina saadaan niinku odottamalla kiire. Niin tai siis se, että no, viime vuonna oli ihan selvä juttu, että kun Eerolla puuttu passit ja Eero puuttu itse. Ja siinä oli vähän kaikkia. Ei kaikkia hässyjä. Siis, semmonen... siis meillä ei ollut nyt mitään hässyjä. Ei ollutkaan. No, mulla on ainakin 2 semmoista. Vaan niinku tehtiin se hässyjä. No, riittää, että mä otan piuhaa. No se oli vähän hässmäkkä, että me ei löydetty sitä telttaa. Niin. Otan ne molemmat no, joo, mukaan. Toki. Ja motan, että se piti olla siellä tiskillä jonottamassa. Niin. Mut justiin näin, että pienistä jutusta se tulee. Mekin mukavas lähdettiin ajoin se. Mitä sä sanot, että parhaimmillaan me oltais odotettu täällä? Jos niinku oltais lähdetty ajoin? Sanon, että jos oltais suoraan lähdetty, niin oltais 2 tuntia oltu etuajassa. No 10 minuuttia jäi taas. Ei mut vittu, siinä mononetissa meni ihan yllättävä kauan, kun... En mä tiedä, onko se enää yllättävä. No ei se oo yllättävä, mutta ei se... Jos siinä palvelutiskille joutuu menee, niin siinä menee aina tunti. Se on ihan sama mihin kelloaikaan sen menee, niin siinä joutuu odottaa ihan hito kauan. Kohta laivasta. Kyllä. Kuinka maistuu? Ihan hemmetin hyvää. Onko hyvää? On tosi hyvää. Sain. Pakko. Mä oon yks pisse. Pisse? Mä oon yks pisse tossa. Saa pisse. Kerros vähän mitä ollaan tehty. Mitäs me ollaan tehty? Me käytiin vähän tuossa spa-osastolla nauttimassa löydyistä ja kylpyammeista. Vähän kannella ottaa myös ihan hirveä tuuli vastaan. Ja nyt ollaan tässä kaarin puolella. Tai oikeastaan se meni kyllä jo kiinni, mutta ollaan ravintolan puolella enää. Vähän pikku muki. Joo, käytiin tuossa. Jatkossa me heittää tuossa pikkuisen niinku... Mikä se nyt on? Välikuolema. Välikuolema. Niin. Nukuttiin Masa kanssa varmaan joku 5 tuntia. Joo. Ei. No 4 tuntia Konsta varmaan 6 tuntia. Joo. Mä en vielä käynyt. Mutta... Kai se kohta pitää jättiä sitten mennä. Oli aika hyvä pöhnä siinä spa-osastolla, mutta sit käytiin syömässä kunnon ruokaa, oikein ähky. Mä kävin oikein 3 kertaa lisää ruokaa. Oi. Jälkeen, oikein niinku semmonen ihan maha täys ja nukkuu, se oli siinä sitten. Mulla ei mitään kontrollia se kukkati hommassa, mä vedin niin täyteen, että joku ikinä saa. Koko raha eestä. No kun se ei ole se pointti, vaan kun on niin hyvää kaikkea. Se on hyvä, kun säkin hyvä saat ruokaa välillä. Niin kone... Kotona ei ole tottunut syömään juuri. Niin... Joo. Mutta hei, otetaan taas ja kiitos kaikille meidän sponsoreille ja hyvää yötä. No niin, tilanne päivitys tässä reissussa. Kävimme toiseen kertaan aamupalalla. Kyllä, nyt ollaan niinku yövytty laivassa. Ja 9:00 illalla on laiva Saksassa. Ja... sitten lähdetään ajelemaan Alstediin. Mitä mielipiteitä herättää? Ihan jees, ihan jees. Ollut tullut ihan rento reissu. Ei tullut ihan kauheasti kuvattua, kun tuli vaan nukuttua koko reissun. Joo, ei otettu otakaan juuri. Meillä oli Santerin kanssa vähän ongelma, kun me nukuttiin 4 tunnin päikkärit. Ja ei saanut sitä enää yöllä unta. Mä en tiedä, mitä ihmettä mä oon käynyt syönnössä.
Äsken oli mustekalaa enää, varmaan täysin puhuita tai jotenkin. Nice. Tuo on tosi jees. On maittavat ateriat. Onko ylpeä äijistä? Joo, mennäänkö vaikka eteenpäin? Mennään vaan. Nois. Nice. Tankkaamaan. Kyllä. On pikkusen hintaeroja näissä asemilla. Laskettiin tuossa nopeasti, että 100 litraa ainetta on 60 euroa kalliimpi tässä siellä aikaisemmalla asemalla. 60 senttiä euroa. Täällä on aika sillain pitkät välimatkat näihin huoltoasemiin, ei tiedä milloin tulee seuraava. Joo, tuolla kun tankkaa paljon kerralla, niin se vähän huomaa ero. Joo. Vittu on pitkä tommonen niinku yks lava. On aika hemmetin pitkä kyllä. Ei oo yhtään renkaita välissä. Onko pari äänellä? Oisko muuten tota... Oisko tää mikä se... No, ei niinku kameralle ei mitenkään saa yhteen pätkää. Ei tässä mitään äärivaloa, juu. On kyllä, nyt on pitkä. Vittu jos pohjalla näkis tonkin, se menis varmaan vähän sekaan. Kiva, kun on kunnon valot autossa. Pikkusen ero. Mut täällä on se hauska, on se liikennemerkeissä, että niissä on yleensä tosi paljon kuvia. Että mitä kaikkea siellä niinku on. Tuo ajaa ojaan, voitat katsoa mitä kaikkea siinä on. No joo, en mä tiedä, onko se sitten helpompi hahmottaa kuvasta, että niinku... Joo, että tuo on joku hemmetin eläintarha tyylillä tai jotenkin vastaava vai että lukis sen teksti. Näin muun tapauksessa se kuva on ehkä ihan paljon parempi. Niin. Tässä on ollut pari kertaa vähän hämmentäviä liikennemerkkejä. Tuossa oli esimerkiksi äsken niinku 100 nopeusrajoitus ja siinä alapuolella 70 nopeusrajoitus. Mitä sitten odotetaan, niin, että onko se 170? Niin, 100 plus 70? Niin me tehtiin semmonen... Ja nyt se 70 loppuu ja 100 jäi. Mitä vittua? Joo, me tehtiin tässä semmoinen päätelmä, että se on niinku varmaan yhteenlasku, eli tää on 170 tähän nopeusrajoitus. Saa päättää, tääkö 70 vai 100 vai 170. No mihin me tähdetään? Otetaan siellä 93. 90. Kyllä. Mä saan huolissaan, tiedäkö Konsta huoltoasemalle. Siitä ei kuulu enää mitään. Äijästä loppu patterit. Hyytyy. Mutta joo, tossa oli äsken vielä semmonen liikennemerkkikompo, että oli ensin 70 kyltti ja niinku varmaan 30 senttiä sen kyltin takana oli toinen kyltti, missä oli taas 100 nopeusrajoitus. Mä oon vähän piilossa. Niin. Mä en tiedä, oliko se niinku tarkoitus, että sitä ei nähdä siellä. Vai mikä homma? Se oli hyvin epämääräinen, mutta koska se satanen oli jälkikäteen, niin se pitää paikkaansa. Voitko sen niin mennä? Ei me niin lujaa päästä kumminkaan, mutta päästämme yli 70. No ei, mutta saatiin me kumminkin se kamera räpsäytettyä. Juu, saatiin ja Tausa sai sen 120 kohdissa räpsättyä. Joo. Eikö se kuulu? No niin, me 120 siihen. No niin, sillä on 80 alue. Mapsi neuvoo, että mennään suoraan ja... Tännehän ei saa ajaa. Ei saa varmaan tonne ajaa. No vittu, minkä mä nyt sinne ajaisin muutenkaan. Outo. Nää pitää niinku kaikki merkit täällä Saksassa päinvastaan kuin Suomessa. Jos on umpikuja, niin sinne... Hei, tuolla oli oikein Lidli. Oho. Miksei me siihen jäädä? Me ollaan mennyt monta päättyvää tietä tässä ja ne ei oo päättynyt kyllä yhtään mihinkään. Nyt on toi Arlevy vinko, kun teillä on liian hilillä musaa. Joo. Tääkö Teemu korjaa? Jaa sun jarrulevy. Jos pysetään tähän, niin Teemu korjaa. Joo, jatketaan siinä matka. Ei jarruta. Ja kitkaspreitä jarrulevyihin. Niin, loppuu toi vikinä. Otetaan se jarrulevy irti.
Niin tässä on silti 3 jäljellä, niin kun tämä nyt pysähtyy. No sitä just. Joo, Masa totesi tuossa äsken, että nyt 31 kilsaa suoraan, että olipa kiva kyläpilis. Joo, käytiin ihan naas Alsterin näköinen kylä käymässä läpi. Ja sit jatkuu taas tässä läpi tielle. Tää on maakuntamatkailu. Oo. Ihanaa luovartaa. Just olin sanomassa, matkailua vartaa. Niin, vähän uusia paikkoja nähdään ja... Jep, vaikka me nähdäänkin ne samat paikat 100 kilsan päässä uudestaan. Tuo oli Lidl. Toi oli tommonen toverillinen pikku potku. Oli sellainen. Huomasin, että mä juon Red Bullin tällaisena, että et juo tähän aikaan enää. Huomenta, Kaunokainen. Pikku remaus. Me käytiin tossa jo Alsterissa, mutta ajetaan vielä 100 kilsaa. Sarjassamme Saksan liikennemerkit. Äsken tuossa oli sellainen merkki, missä on kolari. Mikä on semmoinen tilanne, että se tarvii ilmoittaa tommosella kiinteällä kyltillä etukäteen? Ei saa ajaa kolariin. 2 kilometrin päästä. Mutta ei siinä ollut kuule kieltomerkkiä, siinä oli vaan se kolari. Ja 2 kilometriä. Niin, 2 kilometrin päästä ajetaan kolari. Merkki, että 2 kilometrin päästä on kolari. Jep, tommonen kiinteä kyltti. Ei pitänyt paikkaa. Siinä on aina kolari. Hei, taidamme olla nyt sitten vihdoin Alstedissa. Joo, nyt näyttää tutulta. Näyttää samalta kuin 100 kilsaa sitten. Maisemat ei ole vaihtunut yhtään. Ollaan oikeesti tehty jotain ympyrää vaan tuota noin tuntia. Nyt ollaan... Olis pitänyt uskoa sitä rekkaukkoa, kun sä sanoit, että kannattaa laittaa joku muu kuin Google Maps. Joo, en mä muistanut enää sitä ollenkaan. Se oli joku wave. Joku semmonen se oli. Wave. Kato Masan kuva tuolla. Oli posteri tuo kyltissä. Oli. Joo, Masan handscrape tuli vastaan. Ei, täällä. Hitto, pitää päivällä käydä videon pätkä siihen. Jumalauta. Paikallinen julkis. Jep. Hieno tulla Saksaan asti kattoo, kun täällä on Masan handscrape-kuvia pitkin kyliä. Me ollaan pojat perillä. Kyllä. Olemme saapuneet Biemäärään. Joo. Täällä pitäisi olla Eero ja Tausa. Nukkuu varmaan lusikassa siellä. Transporterin etupenkillä. Miksi mä näen niitä? Tuolla on joku. Onko ne siellä? On ne tuolla, joo. Kato. Mikä? Siili! Pysäytä. Meni valopiilaan. Joo, se siilikin pitti menee siihen. Kattoo tuolta. Niitä kuka hitto täällä tulee tähän aikaan. Siellä on Tausan auto. Tää on hyvä. Nettomarket. Olette elossa. Terve ja soi. Te olette tunnin täällä ollut jo. Joo ja Eero nyt on jo 3 tuntia. Niin. Nyt on hyvä matka. No mä ajattelin, että sä oot vetänyt hirveä pleksit ja sä tajunnut koko matka. Ei. Me vedettiin tossa yks kettukolarikin matkaa. Meillä on nyt joko väliäähdytin paskana tai ahtoputki paskana. Oikeesti? Joo. Eihän se ollut mikään semmonen mäyrä tai pesukarhu tai joku semmonen. Eikö joku kettu? Joo, ei kun tossa oli vaan matkan varrella yksi, jolta puuttu pää. Joo, ei toi oli ihan salama pois. Sä sanoit, että heti kun kiipeä ylös. Kellon ollessa 3:30 yöllä ootte päässyt pötköttää. Kyllä. Oli kuulemma hyvä fiilis olla siellä sängyssä. Oli. On juu. Joo. Ja oli ihan vitu hyvä. Joo, meikäläisellä on viritetty teltta tuohon viereen. Vähän ehkä hämärä setti tälleen kaupan pihassa, mutta... Tulee joku katsomaan, mitä helvetin porukkaa täällä on. Autotta tässä näin odottamassa jollain ja teltta tuossa parkkipaikassa. Jep, joku tulee hakemaan niinku... aamun tarvikkeita kaupasta. Niin. Joo. Saanko pyytää? Avaa ikkunoita vähän vielä enemmän. Saanko please pyytää? Tarvii vähän virtaa. Noin kauniisti kun pyysin, niin totta kai. Millainen se sun puhallinta on?